Treenaaminen on yleistynyt todella paljon viime vuosina. Kun mä aloitin itse treenaamaan 7,5 vuotta sitten, silloin oli kans tosi hyvin jo informaatio saatavilla, mutta sitä informaatio oli tosi paljon vähemmän. Jos mä mietin tällä hetkellä, että mä olisin aloittelija tämän päivän sosiaalisessa mediassa, niin sitä informaatiota ja kaikkea treenaamiseen liittyvää tietoa on niin paljon tarjolla, että sitä voi olla jopa hankala suodattaa semmoiselle ihmiselle, joka on just aloittamassa treenaamaan ja haluaisi alkaa ottaa niitä ensimmäisiä askeleita siihen, että ne pääsis niiden omiin tavoitteisiin ja pääsis sinne mahdollisimman tehokkaalla tavalla. Mä oon itse ollut treenaamista kiinnostunut nyt 7,5 vuotta ja mä oon tämän ajan ollut tosi intohimoinen kaikista siihen liittyen. Mä oon tänä aikana tavoitteellisesti kisannut voimanostossa SM-tasolla, mä oon kisannut fysiikkalajeissa SM-tasolla ja mä oon nyt viimeisen 1,5 vuotta toiminut myös personal trainerina ja auttanut ihmisiä saavuttaa niiden lihaksen kasvatus ja rasvanpoltto tavoitteita. Mä koen, että mä oon tässä vaiheessa jo semmoisessa paikassa, että mä pystyn antamaan ihmisille neuvoja. Tää video on tehty vähän sillä idealla, että jos mä nyt pääsin itse puhumaan 16-vuotiaalle itselleni 7,5 vuotta sitten, joka aloittaa treenaamaan, niin mitä mä oon oppinut tässä ajassa ja mitä mä kertoisin sille, mitä asioita mä tein oikein silloin ja mitä asioita mä välttäisin ja mitä virheitä mä korjaisin siinä, mitä mä oon silloin alkanut tekemään. Eli tää video tulee pohjautumaan vinkkeihin, polkuun siihen, mitä mä lähtisin itse suorittamaan ja miten mä näen henkilökohtaisesti kaikista parhaaksi tavaksi lähteä keskittyyn ja kehittämään sun omaa saliuraa. Eli jos sä oot henkilö, joka on just aloittanut käymään salilla, on käynyt ehkä muutaman vuoden salilla, tai on muuten vaan vähän hukassa sen oman treenaamisen ja kehityksen kanssa, niin tässä videossa mä tuun kertoa sulle, miten sun kannattaisi mun mielestä lähteä suorittamaan tätä pitkää matkaa kohti lihaksikasta fysiikkaa. Kuten kaikki varmasti tietää, niin treenaaminen ja treenimetodit, filosofiat on semmoisia asioita, mitkä jakaa tosi paljon mielipiteitä. Joten lähdetään ihan ensimmäisen liikkeelle siitä, että treenaamisessa ei ole ultimaattisia tapoja kehittyä. Jos joku sanoo sulle, että sun on pakko tehdä näin, tai että jos sä teet näin, niin sä et kehity, jos sä teet näin, niin sä et kehity, jos sä et tee tätä, niin sä et kehity. On olemassa tapoja ja tyylejä, jotka soveltuu paremmin tiettyihin tilanteisiin ja tiettyihin lähtökohtiin. Eli meillä ei ole olemassa tapaa tai tyyliä treenata, mistä kaikki olisi yhtä mieltä, että sun pitää tehdä näin ja sä kehityt ja se on ainut tapa kehittyä. Vaan treenityylejä, treeniohjelmia, liikkeitä, kaikennäköisiä näkemyksiä on niin paljon ja ihmiset on kehittynyt aivan eri metodeilla todella hyvin. Ja millä tavalla sä pääset kaikista tehokkaiden liikkeelle sun oman saliuran kanssa. Eli ihan ensimmäisenä meillä on täällä motivaatio. Kaikki lähtee liikkeelle siitä, että sä haluat kehittyä, sä haluat saada lisää lihasta, sä haluat saada lisää voimaa. Jos meillä ei ole tätä motivaatioa, niin meillä ei myöskään ole motivaatio, mikä johtaa säännöllisyyteen. Edellytys sille, että me tullaan kehittymään pitkällä aikavälillä, on se, että mitä ikinä ohjelmaa me tehdäänkään, millä ikinä tyylillä me treenataankaan, niin me tehdään sitä säännöllisesti. Me tehdään sitä viikosta toiseen, me tehdään sitä kuukaudesta toiseen, me tehdään sitä vuodesta toiseen toistuvasti. Koska tää tulee olemaan sulle pitkä matka ja sä et tule pääsemään sun tavoitteisiin sillä, että sä et suorita sun suunnitelmaa pitkällä aikavälillä. Sinne matkan varrelle sulle mahtuu kipeilyjä, sulle mahtuu loukkaantumisia, sulle mahtuu viikkoja, jolloin sä et ehkä pääse treenaamaan, sulle mahtuu viikonloppuja, milloin sulla on jotain muuta menoa. Mutta se pohjusta pitäisi aina kuitenkin olla siinä, että sä palaat siihen ohjelmaan, sä palaat siihen suunnitelmaan. Ja jos sä oot valinnut itselle semmoisen suunnitelman, mitä sä et pysty säännöllisesti noudattamaan, niin se ei tule johtaa hyviin tuloksiin. Ja tästä me päästään mun näkemykseen asiasta. Ensimmäisenä säännöllisyyteen vaikuttaa sun treeniohjelma. Vaikka joku treeniohjelma olisikin paperilla kaikista paras, missä on parhaiten frekvenssiä, parhaiten volyymia. Jos sä et pysty noudattamaan sitä treeniohjelmaa, niin se treeniohjelma ei ole niin hyvä kuin sä luulet. Sun treeniohjelma määrittyy aika pitkälti sen mukaan, kuinka monta kertaa sä haluat viikossa treenata. Lähtökohtaisesti treeniohjelmassa me haluttaisiin tähdätä siihen, että me treenataan meidän koko kroppa 2 kertaa viikossa läpi. Tässä on mun mielestä hyviä jakoja tällä perusteella valita sun oma jako. Ensin me halutaan päättää, kuinka monta kertaa salilla me pystytään sitoutumaan ja kuinka monta kertaa salilla me pystytään noudattamaan säännöllisesti meidän treeniohjelmaa. Jos me tiedetään, että me pystytään treenaamaan 2 kertaa viikossa ja me halutaan treenata meidän kroppa 2 viikossa läpi, silloin mä suosittelisin tekemään 2 koko kropan treeniä viikossa ja muut päivät sulla olisi lepoa. Jos me halutaan treenata 3 kertaa viikossa, me pystytään jakamaan tää jo siihen, että me pystytään yhtenä päivänä keskittyyn pelkästään yläkroppaan, yhtenä päivänä pelkästään alakroppaan ja yhtenä päivänä me tehtäisiin koko kroppa läpi. 4 kertaa viikossa, silloin mä jakaisin tän niin, että me pystytään jakamaan meidän yläkroppatreenit omiin treeneihin, alakroppatreenit omiin treeneihin 5 kertaa viikossa läpi. Silloin mun mielestä paras ohjelma olisi treenata työntävät, vetävät jalat, yläkroppa, alakroppa. Näissä kaikissa jaoissa meillä toteutuu se, että me päästään treenaamaan 2 viikossa läpi. Minkä takia mun mielestä on tärkeää treenata 2 viikossa kroppa läpi heti alussa on se, että meillä tulee mahdollisuus treenata niitä liikkeitä ja tulla paremmaksi siinä treenaamisessa, kun meillä tulee enemmän
toistoja per viikko. Tässä vaiheessa tosi moni voi mennä pieleen siinä, että ne valitsee vaikka sen treeniohjelman, mikä on 5 kertaa viikossa, mutta ne ei pysty noudattamaan sitä, koska ne pääsee salille vain 3 kertaa viikossa. Eli ne lähtee noudattamaan tätä ohjelmaa niin, että ne tekee työntävät vetävät jalat, mutta sitten loppuviikkona ne ei pääsekään salille, joten ne on päässyt treenaamaan niiden kropan vaan kerran viikossa läpitte, jolloin niiden olisi ollut parempi keskittyä silloin. Nyt kun me ollaan valittu meidän jako, jolla me treenataan 2 viikossa meidän koko kroppa läpitte, niin herää seuraava kysymys. Mitä liikkeitä me oikein tehdään siellä salilla? Kuntosaliliikkeet me voidaan jakaa karkeasti 2 alueeseen. Me voidaan jakaa moninivelliikkeisiin ja eristäviin liikkeisiin. Moninivelliikkeet on sellaisia liikkeitä, joissa me treenataan useita lihaksia saman liikkeen aikana. Eristävät liikkeet on sellaisia liikkeitä, joissa me treenataan vaan yhtä lihasta tai yhtä lihasryhmää saman aikaan. Moninivelliike jaloille olisi vaikka kyykky. Eristävä liike jaloille olisi vaikka reidenojennus, missä me treenataan pelkästään etureittä. Kyykyssä melkeinpä kaikkia jalan lihaksia samanaikaisesti. Rintaliikkeessä voitaisiin käyttää moninivelliikkeenä penkkipunnerusta. Eristävänä liikkeenä me voitaisiin käyttää rintaliikkeenä vaikka pec-dekkiä, jossa me treenataan pelkästään rintaa. Penkkipunneruksessa me treenataan meidän rintaa, olkapäitä ja ojentajia. Kun me aletaan käymään salilla ja me ollaan vielä aloittelijoita, nämä, eli moninivelliikkeet, tulee olemaan sun pääfokuksena ja sun isoin keskittyminen salilla tulee paneutua moninivelliikkeisiin. Molemmilla näistä liikkeistä on paikkansa treeniohjelmassa, mutta silloin kun meidän kaikki lihakset on vielä hyvin heikkoja, kaikista tehokkain tapa lähteä kehittämään sun K-kroppaa kokonaisvaltaisesti on valita semmosia liikkeitä sinne treeniohjelmaan, missä me treenataan useita lihaksia samanaikaisesti. Eli moninivelliikkeessä me pystytään kuormittamaan monta lihasta samaan aikaan tekemällä vain yksi liike. Ja käydään nyt läpi, minkä takia se on parempi idea kuin se, että sä tekisit eristävästi kaikkia lihaksia. Lähtökohtaisesti, kun me aletaan treenaamaan salilla, niin meillä ei ole heikkouksia siinä meidän fysiikassa, koska meidän koko kroppa on heikkous. Meidän kroppa on hyvin tehokas liikuttamaan eri suuntiin painoja niin, että meidän lihakset aktivoituu tasapainoisesti. Meillä ei ole tarvetta tai aikomusta lähteä eristään alussa mitään osaa meidän lihaksista, vaan meidän ensisijainen tavoite on kasvattaa meidän fysiikasta kokonaisvaltaisesti. Ensimmäinen tavoite on tehdä hyvät pohjatyöt niin, että me kasvatetaan lihasta meidän koko kroppaan tasapainoisesti. Ja tämä pohjatyövaihe, missä me kasvatetaan meidän koko kropan lihaksia tasaisesti, tulee kestämään useita vuosia. Ja sä et tule kasvamaan tästä vaiheesta ohitte niin nopeasti kuin sä ajattelet. Tämä ei tarkoita missään nimessä sitä, että alusta asti aloittelijana meillä ei olisi mitään paikkaa siellä treeniohjelmassa eristäville liikkeille, mutta ne ei tule olemaan meidän prioriteetti, eikä me tulla pistämään niitä liikkeitä korkealle siellä meidän liikejärjestyksessä, vaan nämä eristävät liikkeet tulee aina näiden moninivelliikkeiden jälkeen. Kun me halutaan kasvattaa mahdollisimman tehokkaasti meidän fysiikkaa alusta asti, ensisijainen tavoite on kasvattaa meidän kropan hallintaa ja voimantuottoa kaikkiin suuntiin. Ja sen takia moninivelliikkeet on parhaita tähän, koska me pystytään hyödyntämään meidän K-kroppaa ja me päästään kokonaisvaltaisesti näiden liikkeiden avulla myös kehittämään meidän kropan hallintaa, eli atleettisuutta ja voimantuottoa. Isoissa liikkeissä, missä me käytetään montaa lihasryhmää samaan aikaan, niin meillä on käytössä paljon isommat kuormat kuin eristävissä liikkeissä, jossa me hyödynnetään ainoastaan yhtä lihasta kerrallaan. Kun meillä on isommat kuormat käytössä, niin silloin me pystytään etenee niissä painoissa myös helpommin. Sen sijaan, että me nostetaan 2 kiloa ainoastaan meidän hauiskäännön painoa, niin se 2 kilon korotus esimerkiksi vaikka penkkipunneruksessa tai kulmasoudussa ei ole niin iso ero prosentuaalisesti, että me ei pystyttäisi sitä tekemään viikko toisensa jälkeen. Nyt kun me tiedetään, että kuinka monta kertaa viikossa ja minkälaisella jaolla me halutaan käydä siellä salilla, ja me tiedetään, että me halutaan keskittyä moninivelliikkeisiin, niin herää kysymys, että minkälaisiin moninivelliikkeisiin ja mihin liikkeisiin tehdäänkö me laitteilla vai vapailla painoilla. Eli alussa lähdetäänkö me keskittyyn laitteisiin vai lähdetäänkö me keskittyyn vapaisiin painoihin. Perustelen nyt mun näkemyksen, minkä takia me halutaan ensisijaisesti alussa keskittyä vapaisiin painoihin ja juuri niihin moninivelliikkeisiin, mistä puhuttiin. Kummallakin näistä sekä laitteilla että vapailla painoilla on sijansa ja on kyky kehittää meidän lihasmassaa, on kyky antaa meille kaikki se, mitä me halutaan. Mun mielestä halutaan sen takia keskittyä vapaisiin painoihin, koska vapaissa painoista me saadaan niin paljon erilaisia hyötyjä, taitoja, mitä me missataan, jos me aletaan keskittyä ensimmäisenä näihin laitteisiin. Vaikka se kasvuärsyke laitteessa voi olla yhtä hyvä, mutta tämä yhtälö ei ole mun mielestä läheskään näin yksinkertainen, mitä ihmiset monesti sanoo. Sitä, että minkä takia nämä ei olisi optimaalisia tai hyviä lähteä varsinkaan aloittelijoiden tekemään. Tässä on semmosia yleisiä asioita, mitä mulla on tullut vastaan, minkä takia ihmiset perustelee vapaita painoja vastaan varsinkin aloittelijoille. Minkä takia mä oon hyvin eri mieltä näistä aiheista, minkä takia nämä on nimenomaan semmosia aiheita, joiden takia vapaita painoja ei kannattaisi välttää, varsinkaan siinä alkuvaiheessa treeniä. Tasapaino häiritsee voimantuottoa. Keskivartalo kautta alaselkä on rajoittava tekijä siinä, että meillä keskivartalo pettää
ennen kuin meidän tavallaan reidet tai mikä tahansa kohdelihas siinä onkaan, mikä työskentelee. Liikkuvuus on rajoittava tekijä tai liikkeet ovat uuvuttavia. Ja nämä kaikki on semmoisia ongelmia, mitkä on mun mielestä korjattavissa nimenomaan sillä, että sä teet niillä vapailla painoilla. Nämä kaikki tulee myöhemmin sulle ongelmaksi. Se, että me näiden ongelmien takia vaihdetaan vapaat painot siitä treeniohjelmasta pois tai vältetään niitä tai tehdään sen takia pääsääntöisesti laitteilla, ei poista näitä ongelmia sieltä pohjalta, että minkä takia nämä on niitä rajoittavia tekijöitä tai ongelmia siinä. Koska nämä on nimenomaan niitä ominaisuuksia, mitä me saadaan vapaista painoista ja minkä takia on mun mielestä ensisijaisen tärkeää oppia siinä alkuvaiheessa treeniuralla. Ensimmäisenä se tasapaino häiritsee voimantuottoa. Tämä pitää paikkaansa ainoastaan siinä tilanteessa, kun sulla on huono tasapaino ja huono kehohallinta. Mitä se tulee olemaan ensimmäisillä viikoilla, ensimmäisillä kuukausilla, kun me tehdään näitä liikkeitä. Tai silloin, kun me tehdään näitä liikkeitä ensimmäistä kertaa, silloin kun me ollaan pari vuotta treenattu jo vaikka häkissä niitä jalkoja ja mennään sen jälkeen sinne vapaan kyykkytangolle, niin se tasapaino on edelleen meille se rajoittava tekijä. Tosi paljon vertaillaan esimerkiksi vaikka häkkikyykkyä ja vapaata kyykkyä, mutta häkkikyykky ja vapaa kyykky on mun mielestä kaksi täysin eri liikettä. Parempi mun mielestä olisi verrata esimerkiksi smittikyykkyyn ja vapaaseen kyykkyyn. Jos sä oot vahva vapaassa kyykyssä ja sä menet sen jälkeen smittikyykkyyn, jossa on parempi tasapaino, sun ei tarvi siinä murehtia siitä, että se tanko liikkuisi eteen tai taakse, niin se voimantuotto tässä smittikyykyssä ei varmastikaan ole paljon erilainen verrattuna siihen vapaaseen kyykkyyn. Tasapaino on jo kehittynyt siinä, niin se tasapaino ei ole enää se rajoittava tekijä, eikä se estä sua liikuttamasta sulle haastavia painoja, mitkä reenaa sit niitä lihaksia, mitä me halutaan sen liikkeessä reenata. Keskivartalo kautta alaselkä on rajoittava tekijä. Tää on ongelma myös silloin, kun se meidän keskivartalo ja alaselkä on heikko. Ja jos me vältetään semmoisia liikkeitä, mitkä haastaa sitä meidän keskivartaloa ja alaselkää ja sen hallintaa, niin silloin me myös työnnetään vaan sitä ongelmaa kauemmas, eikä oikeasti odota asiaksi sitä, minkä takia tämä on ensinnäkin rajoittava tekijä siinä. Kun me aletaan treenaamaan, niin meidän K-kroppa on heikko. Jos me pidetään nyt esimerkkinä vaikka sitä kyykkyä, niin meidän reidet on heikot, meidän keskivartalo, alaselkä, koko meidän kropan hallinta on hyvin heikkoa. Sen takia meidän tulisi valita liikkeitä, jotka opettaa meille ja kehittää meillä mahdollisimman montaa osa-aluetta, josta meillä on sitten hyötyä myös niin kuin jälkeenpäin meidän treenaamisessa, koska kaikista näistä taidoista on hyötyä myös niissä laitteessa tehdyissä liikkeistä. Silloin, kun me aloitetaan treenaamaan semmosia liikkeitä alusta asti, mitkä on keskivartalolle ja sille alaselälle haastavia, ne ei ole meidän ainoita rajoittavia tekijöitä. Ja jos me reenataan meidän jalkoja niin, että me unohdetaan se meidän keskivartalon ja alaselän heikkous ja vahvuus, nyt meillä on enemmän voimaa liikuttaa vielä isompia painoja, mutta se meidän alaselkä ja keskivartalo on edelleen yhtä heikko, koska se ei ole tottunut olemaan staattisesti hallittavana niin isojen kuormien alla. Joten alussa asti on mun mielestä kaikista paras tapa lähteä reenaamaan semmoisilla liikkeillä, mitkä reenaa kokonaisvaltaisesti meidän kehoa, myös sitä meidän keskikropan hallintaa ja haastaa samalla niitä meidän jalkalihaksia, esimerkiksi tässä kyykyssä. Liikkuvuus on rajoittava tekijä. Liikkuvuus on semmoinen asia, mikä paranee näissä vapaissa painoissa myös, niin kuin myös laitteessa tehtynä. Eli ensisijainen tärkeä asia siinä, jos me halutaan parantaa meidän liikkuvuutta, se, että me tehdään näitä liikkeitä täydellä liikeradalla. Niin laajalla liikeradalla, kun meidän liikkuvuus antaa myöden. Ja se liikkuvuus on semmoinen, mikä saattaa monella olla ensin esimerkiksi nilkan pohkeen liikkuvuus, se, että on haastava päästä vaikka kyykyssä pohjaan. Jos me treenataan vajaalla liikeradalla ja me ei ikinä harjoiteta esimerkiksi venyttelyä tai mitään liikkuvuusharjoitteita, niin se meidän liikkuvuus ei tule ikinä paranneen. Jos me halutaan välttää sitä venyttelyä, paras asia, mitä me voidaan tehdä, on se, että me laajennetaan meidän liikeratoja ja tehdään mahdollisimman laajalla venytyksellä esimerkiksi vaikka kyykyt ja rintaliikkeet. Vaikka se ei olisikaan lihaksen kasvatukselta kaikista optimaalisinta tehdä esimerkiksi vaikka punnertavia liikkeitä niin, että me viedään se ihan täyteen venytykseen. Pois lukematta nyt mitään aluetta meidän kehossa. Se, että me tehdään täydellä liikeradalla, ehkäisee meillä tosi paljon myös loukkaantumisia ja loukkaantumisriskiä siinä, että meidän nivelten liikeradat säilyy täytänä. Liikkeet on uuvuttavia. Vapailla painoilla tehdyt liikkeet on uuvuttavia just näistä kaikista edellä mainitusta syistä. Siitä, että ne vaatii meiltä todella paljon enemmän. Ne vaatii meiltä todella paljon enemmän sen takia, koska niissä treenataan useita lihaksia ja usein meidän koko kroppaa jollain mittakaavalla sen koko saman liikkeen aika. Esimerkiksi vaikka maastaveto, niin me ei treenata siinä mitään yksittäistä lihasta, niin kuin esimerkiksi vaikka vipunostossa tai hauiskäännössä. Ja maastaveto on esimerkiksi tosi hyvä esimerkki siitä, että siinä me treenataan niin meidän jalkoja kuin meidän yläkropan lihaksia samanaikaisesti. Ja jos me mietitään loogisesti, että silloin kun me treenataan tosi montaa lihasta samanaikaisesti, se tulee olemaan paljon rankempaa verrattuna siihen, että me tehtäisiin vaan muutamalla lihaksella samaan aikaan työtä. Joten silloin
silloin meidän ei myöskään tarvitse tehdä kaikkea muuta siihen päälle niin paljon, kun me otetaan ensimmäisenä semmoisia liikkeitä, joilla me saadaan treenattua niitä lihaksia mahdollisimman kokonaisvaltaisesti sillä yhdellä liikkeellä. Laitteissa nämä tekijät tulee myös olemaan ongelma tietyissä pisteissä. Laitteet antaa meille hyvin paljon anteeksi näitä heikkouksia siinä meidän tekemisessä, jos me ei olla otettu näitä kehityksen alueeksi siinä treeniuran alussa. Ja se, että meillä on atleettisuutta, kehonhallintaa, liikkuvuutta, kokonaisvaltaisesti vahvoja, tulee kantaa meitä hyvin pitkälle siinä kehityksessä pitkällä aikavälillä. Ja se tulee ehkäiseen meitä myös esimerkiksi tosi yleisiltä alaselän vaivoilta ja muilta nivelongelmilta, kun me ollaan hyödynnetty pitkiä liikeratoja ja tehty niitä moninivelliikkeitä, jotka haastaa myös sitä meidän kehohallintaa ja keskivartaloa. Me tiedetään, että me halutaan reenata 2 kertaa kroppa läpi, me halutaan pitää prioriteettina meidän reenissä moninivelliikkeitä, että me halutaan suosia aluksi vapaita painoja, niin me halutaan keskittyä voiman kehitykseen, jos meidän tavoitteena on kasvattaa mahdollisimman paljon lihasmassaa. Me pystytään hyvin yleistävästi toteen se, että kun me kasvatetaan meidän voimaa, me kasvatetaan meidän lihasmassaa, kunhan me pidetään meidän tekniikat ja liikeradat samanlaisina. Ja me ei ikinä haluta edistyä meidän reeneissä tai tehdä voimassa progressioa sillä kustannuksella, että me huononnetaan meidän tekniikkaa tai lyhennetään meidän liikerataa. Mitä enemmän sä liikutat painoa siellä salilla, niin sitä isommat ne sun lihakset on. Tässä on hyvin tärkeää se, että me ei myöskään verrata muihin ihmisiin, että kuinka paljon me liikutetaan niitä painoja. Ja siinä, että kuinka vahvoja me ollaan ja kuinka paljon siellä tangossa on painoa, niin vaikuttaa myös se meidän lihasmassa, mutta myös meidän kehon mittasuhteet ja vipuvarret. 2 ihmistä, jotka tekee kyykkyä, niillä voi olla yhtä vahvat reidet, ja toinen voi tehdä sitä kyykkyä 120 kilolla, ja toinen voi tehdä sitä kyykkyä 150 kilolla. Koska tällä toisella henkilöllä paljon paremmat mittasuhteet tehdä sitä kyykkyä ja liikuttaa isompia kuormia, sen lihakset joutuu tekemään yhtä paljon töitä kuin tämän toisen henkilön, jolla on vaikka paljon huonommat ja epäoptimaalisemmat mittasuhteet tehdä sitä kyykkyä. Toisen henkilön, vaikka sillä on kevyempi kuorma käytössä, niin sen lihakset joutuu tekemään enemmän töitä liikuttaakseen sitä kevyempää kuormaa, taikka saman verran. Jos et sä harrasta voimanostoa, eli sä et yritä kilpailla muita ihmisiä vastaan sinne, kuinka paljon sä liikutat painoa, sun tavoite on vaan nostaa niitä sun omia sarjapainoja mahdollisimman korkealle. Ja mun mielestä tää tulee takas myös siihen ensimmäiseen pointtiin, mikä on se säännöllisyys ja motivaatio. Lihaksen kasvatus on hyvin pitkä prosessi, ja siinä tulee kestään todella pitkään ennen kuin me nähdään silmillä havaittavia, huomattavia muutoksia. Meidän on paljon helpompi nähdä kehitystä ja pitää silmällä sitä, että me edistytään niissä meidän reeneissä, kun me seurataan meidän voimien edistymistä. Me saadaan esimerkiksi kasvatettua meidän maastavedon sarjapainoja 100 kilosta 140 kiloon, niin meillä kasvaa meidän selkä ihan varmasti siinä samanaikaisesti. Jos sä teet ainoastaan moninivelliikkeitä, niin sä haluat päästä mahdollisimman yksinkertaisella tavalla niin, että sä kehität sun koko kroppaa kokonaisvaltaisesti ja rakennat semmoista hyvää pohjatyötä sun omalle fysiikalle, niin näillä liikkeillä sä pääset jo todella pitkälle. Kyykyt, penkkipunnerrukset, nämä voi olla käsipainoilla, nämä voi olla tangolla, mutta mä suosittelen alussa kokeilemaan tangolla. Päästäänkö käyttämään mahdollisimman isoa kuormaa. Maastavedot, dipit, johon me voidaan lisätä lisäpainoa, leuanvedot, siinä vaiheessa kun me saadaan meidän kehonpainolla jo tehtyä näissä liikkeissä, esimerkiksi vaikka yli 12 toistoa, niin me voidaan alkaa lisäämään niihin lisäpainoja. Kulmasoudut, pystypunnerrukset. Se, että me tullaan ensimmäisenä vahvoiksi ja hyviksi näissä liikkeissä, se antaa mun mielestä meille kaikista parhaan lähtökohdan siirtyä esimerkiksi vaikka myöhemmin sitten vaikka muihin variaatioihin näistä liikkeistä. Sanotaan, että me käytettäisiin vaikka meidän ensimmäinen vuosi tai 2 vuotta siihen, että me keskitytään pelkästään näihin liikkeisiin, niin me saadaan hyvin kokonaisvaltaisesti kasvatettua meidän K-kroppaa, eikä meidän tarvitse välttämättä eristää yhtään mitään. Nämä liikkeet kuitenkin yksinään saattaa jättää vähän aukkoja sinne meidän treeniin, ja sen takia meillä tulee näiden liikkeiden jälkeen mahdollisesti tukevia liikkeitä, ja me halutaan nimenomaan alussa keskittyä siihen, että kaikki näiden liikkeiden päälle on niitä tukevia liikkeitä, eli niiden tukevien liikkeiden ja eristävämpien liikkeiden tehtävä on paikata sitä, mihin näissä jää aukkoja, ja auttaa meitä kehittymään ja tulemaan vahvemmiksi nimenomaan näissä liikkeissä. Mutta tässä vaiheessa meidän täytyy muistaa, että nämä liikkeet ei tule olemaan prioriteettina sun ohjelmassa. Ja ensisijaisesti, jos sulla on aikaa reenata salilla tietyt liikkeet vaan, niin sä tulisit aina keskittymään näihin vapaisiin liikkeisiin, isoihin liikkeisiin ensimmäisenä. Ja siihen päälle, kun me halutaan lisätä pikkasen treeniin volyymia ja me halutaan paikata vähän sitä, mihin näihin liikkeihin saattaa jäädä jotain aukkoja, reiden ojennuksia tai koukistuksia, hauiksille tai ojentajille eristäviä liikkeitä, mitkä voi olla esimerkiksi käsipainoilla, ne voi olla taljassa, ne voi olla tangolla tai ne voi olla jossain laitteessa.
periaatteessa ylä- tai alataljat, jotka on hyvin samanlaisia liikkeitä esimerkiksi meidän leuvavetoihin tai kulmasoutuihin, vipunostot niin sivuolkapäille tai takaolkapäille, jalkaprässit, pekdekki tai ristikkäistalle rinnalle. Näiden kaikkien edellä mainittujen liikkeiden päälle sä et tuu tarvitsemaan yhtään mitään sun ensimmäisien vuosien aikana. Ja tekemällä ja keskittymällä näihin edellä mainittuihin liikkeisiin sä tuut pääsemään todella pitkälle, kun sun ensimmäinen prioriteetti on vaan tulla näissä liikkeissä mahdollisimman vahvaksi. Me usein myös kuullaan siitä, että meidän tulisi treenata failureen tai mahdollisimman lähellä failureja, jos me halutaan kehittyä. Ja tää pitää hyvin pitkälti paikkaansa, mutta me halutaan tehdä niitä sarjoja niin pitkälle, että ne meidän toistot alkaa merkittävästi hidastua. Eli jos sun ensimmäinen ja viimeinen toisto näyttää samalta, todennäköisesti me ei tehdä riittävän painavalla kuormalla, mutta taas me päästään siihen, mistä me puhuttiin ensimmäisenä, eli treenityyleissä ei ole mitään ultimaattisuutta. Kehittyminen ei vaadi sitä, että me tehdään vaikka kaikki failureen, tai sitä, että me ei tehdä ikinä failureen. Se totuus on kaikkea siltä väliltä, ja me pystytään hyvin tekemään esimerkiksi enemmän sarjoja kauempana failuresta, taikka vähemmän sarjoja joka kerta failureen. Paras tapa on lähteä kokeilemaan niitä omia rajoja, olla pelkäämättä sitä epäonnistumista. Sun tekniikat ei tule olemaan täydellisiä näissä liikkeissä, eikä niiden tarviikaan olla alussa täydellisiä. Se on mielestäni hyvin väärä tapa lähteä lähestymään tätä treenaamista ylipäätään, että sä ajattelet, että sä ensin hankit sut kaikki liikkeet ja liikeradat täydelliseksi ennen kuin sä yrität ylittää ittees. Se, että sä saat tehtyä ne liikkeet täydellisesti ison kuorman alla on taito, mikä kehittyy ainoastaan tekemällä sitä. Eli me halutaan lähtökohtaisesti aina yrittää lisätä sinne sitä kuormaa ja halutaan aina yrittää ylittää niitä meidän edellisiä sarjapainoja ja tehdä aina enemmän, mitä me ollaan viime kerralla tehty. Ja me halutaan tehdä sitä niin pitkään, kunnes me epäonnistutaan tai tullaan mahdollisimman lähelle epäonnistumista. Koska jos me ei ikinä jäädä sinne tangon alle, me ei ikinä epäonnistuneissa sarjoissa, niin meillä saattaa hyvinkin jäädä tosi paljon varaa sinne voimiin, mitä me ei edes tiedetä, että meillä on. Tästä syystä kannattaa alussa opetella laittamaan sinne kyykkyhäkkiin ne varmistusraudat. Penkkipunneruksessa kannattaa pyytää kaveria varmistaan tai ottaa siinäkin ne varmistusraudat ja uskaltaa yrittää ja uskaltaa jäädä sinne painojen alle, koska se on erittäin tärkeä osa meidän kehitystä ja sitä, että me opitaan tekemään ne liikkeet tarpeeksi kovaa. Opitaan haastamaan itsemme näissä liikkeissä. Kun me aloitetaan treenaamaan siellä salilla, niin me haluttaisiin pitää ne meidän sarjat siinä, että me tehdään 2-4 sarjaa. Hyvä nyrkkisääntö on, että toistoalue olisi yleensä jotain 5 ja 12 väliltä. Hyvä olisi lähteä liikkeelle siitä, että sä teet vähemmän liikkeitä, enemmän sarjoja. Jotta sä saat riittävästi harjoitusta näissä moninivelliikkeissä, niin 3 sarjaa olisi hyvä ottaa ensimmäisen vuoden ajan. Esimerkiksi kyykyssä, penkkipunneruksessa, maastavedossa, leuanvedoissa, dipeissä, kulmasouduissa. Tähdätä erilaisiin sarjapituuksiin. Koska meillä on nykypäivänä niin paljon erilaisia mielipiteitä ja videoita ja pieniä tipsejä, vinkkejä, kaiken näköisiä liittyen treenaamiseen, niin sun tulisi murehtia paljon vähemmän pienistä yksityiskohdista ja keskittyä siihen, että nämä edellä mainitut yksinkertaiset rungot ja tärkeät asiat, mitkä mun mielestä olisi sellaisia asioita, mihin kannattaisi paneutua ensimmäisenä näissä reeneissä, tulisi toteutumaan. Se, että sä muutat sun suunnitelmaa tai lähdet kokeilemaan joka kerta aina uudenlaisella treeniohjelmalla tai uudenlaisia liikkeitä, etkä sä ikinä opi tai tule vahvaksi niissä liikkeissä, mitä sä oot alkanut tekemään, niin pidättelee sua tosi paljon sun kehityksessä ja tulee hidastamaan sun kehitystä. Mikään yksittäinen muuttuja sun treeneissä tai sun treeniohjelmassa ei tule estämään tai takaamaan sulle kehitystä, niin kuin esimerkiksi se, että sä treenaat tietynlaisella splitillä tai tietynlaisia liikkeitä, ei tule estään tai takaan sitä, että se voisi kehittyä. Kaikista tärkein juttu on se, että sä pysyt säännöllisenä, se, että sä noudatat semmoista runkoa sun treeniohjelmassa, mitä sä pystyt toistamaan kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Ja se, että sä aluksi keskityt semmoisiin liikkeisiin, missä sä treenaat mahdollisimman montaa lihasta samanaikaisesti. Koska se, että sun treenin prioriteettina on alalatsit taikka ylälatsit taikka epäkkäät, keskityt hirveästi yksittäisien lihaksien treenaamiseen, tulet pidättämään itseäsi tosi paljon siitä, miten sä voisit kehittyä, jos sä keskittyisit sun kroppaan yksittäisten lihasten sijaan kokonaisuutena. Koska ne näkee esimerkiksi jonkun, jolla on vaikka tosi pyöreä rinta tai tosi isot kädet tai tosi isot etureidet tai pohkeet ja tajuaa, että mulla on paljon pienempi hauis kuin tolla. Mutta kun se todellisuus on se, että sun koko kroppa on paljon heikompi kuin sillä kokeneemmalla treenaajalla. Sä et tule ikinä pääsemään siihen pisteeseen, että sä saat yhtä iso hauiksen kuin se kokenut treenaaja, jos et sä ajattele sun kroppaa kokonaisuutena, vaan sä mietit vaan, että miten sä kehität yhtä yksittäistä lihasta. Isoin uhka mun mielestä treeniuran alussa on se, että sä lähdet liikaa analysoimaan ja liikaa pelkäämään sitä, että sä jäät paitsi jossain sun kehityksessä, jos et sä tee kaiken näköisiä erilaisia juttuja, mitä nykypäivänä sosiaalisessa mediassa tulee vastaan, koska meillä on nykypäivänä niin paljon erilaista informaatiota tarjolla ja hyvin usein näissä keskitytään liian yksityiskohtaisiin asioihin. Ja silloin helposti se kokonaiskuva ja se, että me saadaan meidän kehityksestä kokonaisvaltaista ja me treenataan meidän fysiikkaa kokonaisuutena unohtuu. Nämä
on ne asiat, mitä mä kertoisin itselleni silloin, kun mä oon ollut 16 ja alkanut käymään salilla, ja semmosia asioita, millä mä lähtisin rakentamaan sitä pohjatyötä aloittelijalla.